Hei, olen Maria Mattsson ja toimin Kelassa kuntoutuksen vastaavana asiantuntijalääkärinä. Tässä esityksessä kerron, mitä tietoa BC-lausuntoon kannattaa kirjata, kun potilaasi hakee vaativaa lääkinnällistä kuntoutusta tai ammatillista kuntoutusta. Esityksessä kuvataan aluksi lyhyesti etuuksien myöntökriteerit ja sen jälkeen esimerkkilausunnot kummastakin etuudesta. Aloitetaan vaativasta lääkinnällisestä kuntoutuksesta. Siinä kuntoutuksen tavoitteena on aina arjen suoriutumisen ja osallistumisen mahdollistuminen, eli käytännössä arjen toimintakyvyn parantuminen. Tähän diaan on listattu vaativan lääkinnällisen kuntoutuksen myöntöperusteet. Sitä voidaan myöntää alle 65-vuotiaille potilaille. Potilaalla tulee olla asianmukaisesti todettu sairaus tai vamma ja siitä sairaudesta aiheutuvia huomattavia arjen suoriutumisen ja osallistumisen vaikeuksia. Diagnostisten tutkimusten ollessa kesken, kuntoutusvastuu on vielä terveydenhuollolla. Huomioitavaa on myös, että mikään diagnoosi ei sinällään automaattisesti oikeuta kuntoutukseen, vaan kuntoutuksen perusteena on toimintakyky ja sen rajoitteet. Suoriutumisen ja osallistumisen rajoitteita arvioitaessa huomioidaan kaikista sairauksista tai vammoista kokonaisuutena aiheutuva toimintakyvyn heikentyminen laaja-alaisesti eri toimintakyvyn osa-alueilla. Toimintakyvyn osa-alueita ovat muun muassa henkilökohtaisissa toimissa suoriutuminen, liikkuminen, kommunikaatio ja vuorovaikutus muiden ihmisten kanssa, kodinhoidosta suoriutuminen sekä mielen toiminnot. Sairauden hoidon tulee olla toteutunut suunnitelmallisesti ja asianmukaisesti, eli hoitosuositusten mukaan. Ennen kuin vaativa lääkinnällinen kuntoutus on ajankohtaista, sairauden tilanteessa tulee olla saavutettuna vakaa vaihe, eli mitään uutta olennaisesti potilaan sairaustilaan vaikuttavaa hoitoa ei potilaan tilanteeseen suunnitella. Sairauteen liittyvän kuntoutustarpeen tulee olla pitkäaikaista, vähintään vuoden kestävää. Käytännössä siis vaativan lääkinnällisen kuntoutuksen tarve liittyy vakaviin pitkäaikaissairauksiin. Haetun kuntoutuksen tavoitteiden tulee olla suoriutumista ja osallistumista mahdollistavia, ei hoidollisia. Tämä tarkoittaa sitä, että tavoitteiden tulee tähdätä arjen toimintakyvyn paranemiseen. Esimerkiksi liikelaajuuksien tai hengityskapasiteetin ylläpitäminen ovat ainoastaan hoidollisia tavoitteita. Kuntoutusta haettaessa potilaalla tulee olla myös jäljellä kykyä aktiiviseen ja harkittuun toimintaan, jotta toimintakykyä ylipäänsä voidaan parantaa. Esimerkiksi pelkästään refleksinomaiset tai stereotyyppiset liikkeet eivät ole sellaista aktiivista ja harkittua toimintaa, johon kuntoutuksella voidaan vaikuttaa. Haetun kuntoutustoimenpiteen tulee olla perustellusti tarpeen suoriutumisen ja osallistumisen mahdollistamiseksi. Kelan vaativaa kuntoutusta ei myönnetä kokeiluluontoisesti, vaan jo hakuvaiheessa pitäisi olla niin sanottu perusteltu vaikuttavuusodotus olemassa. Vaikuttavuusodotus voi perustua esimerkiksi tutkimusnäyttöön tai vakiintuneeseen kuntoutuskäytäntöön tai terveydenhuollossa toteutuneeseen kuntoutuskokeiluun ja siitä todettuun toimintakykyhyötyyn. Lisäksi kuntoutukselle asetettujen tavoitteiden tulee olla realistisesti saavutettavissa esitetyn kuntoutusmuodon avulla. Jotta Kelassa voidaan arvioida edellisessä diassa esitettyjen myöntöperusteiden täyttymistä, BC-lausuntoon tulisi kirjata tässä diassa esitetyt tiedot, eli diagnoosikoodeineen ne sairaudet, jotka vaikuttavat kuntoutustarpeeseen. Anamneesi ja diagnostiset tutkimuslöydökset kirjataan tiivistetysti. Lisäksi tulee kirjata toteutunut hoito ja sen vaste. Selvitys päihdekäytöstä on tärkeää etenkin haettaessa psykoterapiaa ja neuropsykologista kuntoutusta, koska haitallinen päihdekäyttö voi vaikuttaa merkittävästi potilaan kykyyn hyötyä kuntoutuksesta. Toki myös muissa kuntoutusmuodoissa runsas päihdekäyttö voi vaikuttaa potilaan kykyyn sitoutua kuntoutustavoitteiden harjoitteluun arjessa. On tärkeää kuvata aiemmin toteutunut kuntoutus ja sillä saavutettu vaste toimintakykyyn. Toimintakykyvaste tulee esittää tarkasti ja konkreettisesti etenkin silloin, jos haetaan Kelasta samalle kuntoutusmuodolle jatkoa ja halutaan osoittaa, että haettu kuntoutus on potilaan kohdalla vaikuttavaa. Lausunnossa tulee kuvata ajankohtainen sairaustila ja erityisen tärkeää on kuvata lääkärin vastaanotollaan tekemän tutkimuksen löydökset, eli objektiiviset sairauslöydökset. Toimintakyky tulee kirjata tarkasti ja konkreettisesti, mihin arjen toimiin potilas kykenee ja mihin toimiin hän ei kykene. Lisäksi tulee kirjata avun tarve ja mahdollinen kotiin vietävä apu. Potilaan kuvaamia toimintakyvyn rajoitteita tulee arvioida sen perusteella, mitä lääkäri on omassa tutkimuksessaan vastaanotolla todennut.
Tarvitaan myös perustelut ja toimintakykytavoitteet haetulle kuntoutukselle. Kuntoutussuunnitelmaan tulee kirjata, mitä kuntoutustoimenpidettä haetaan ja yksilöterapioiden osalta myös haetut määrät ja käynnin kesto. Mikäli haetaan tavanomaista 45 minuutin käyntiä pidempää käynnin kestoa, eli 60 tai 90 minuutin käyntejä, tulee esittää lääketieteellinen perustelu. Kuntoutussuunnitelman voimassaoloaika on yleensä vuosi, mutta mikäli kyse on esimerkiksi etenevästä pitkäaikaissairaudesta, johon tullaan tarvitsemaan pitkäaikaista kuntoutusta, kuntoutussuunnitelman voimassaoloaika voi olla jopa 3 vuotta. Kuitenkin lapsille sekä psykiatrisin perustein kuntoutusta myönnetään Kelasta aina vuodeksi kerrallaan. Tässä esimerkkilausunnossa haetaan 6,5-vuotiaille lapsille jatkoa puheterapiaan ja toimintaterapiaan vaativana lääkinnällisenä kuntoutuksena lievän älyllisen kehitysvammaisuuden vuoksi. Diagnooseihin kirjataan ne diagnoosit ICD-koodeineen, jotka vaikuttavat kuntoutustarpeeseen. Esitiedot kohdassa esitetään tiivistetty sairaushistoria. Kliinisen tutkimuksen päivämääräksi laitetaan se päivä, jolloin lääkäri on todennut nykytilassa kohdassa kuvatut sairauslöydökset. Esimerkkilausunnossa on selkeästi kuvattu lapsella vastaanotolla todettu motorinen levottomuus ja ohjauksen tarve. Tutkimukset ja mittaukset kohtaan kirjataan mahdollisten laboratorio- ja kuvantamistutkimusten tulokset. Lisäksi siihen voidaan tiivistää olennaiset löydökset erityistyöntekijöiden tutkimuksista, kuten tässä lausunnossa on tehty. PC-lausunnon loppupuolella on kohta muut lausuntoon liittyvät arvioinnit ja tutkimus- tai mittaustulokset. Tähän kohtaan voidaan kopioida tarvittaessa sairauskertomuksesta koko psykologin tutkimuksen lausunto tai mahdolliset muut erityistyöntekijöiden kirjaukset, jotka ovat tärkeitä potilaan kuntoutustarvetta arvioitaessa. Toimintakyvyn kuvaaminen tarkkaan on hyvin olennainen tieto vaativaa lääkinnällistä kuntoutusta haettaessa. On tärkeää kuvata potilaan toimintakyky kaikissa osa-alueissa, eli henkilökohtaisissa toimissa, kodinhoidossa, työssä tai opinnoissa sekä sosiaalisessa vuorovaikutuksessa ja vapaa-ajan toiminnoissa. Esimerkkitapauksemme on lapsi, jolloin lausunnossa on kuvattu suoriutuminen henkilökohtaisissa toimissa ikätaso huomioiden sekä toimintakyky leikkitaidoissa. Lisäksi kuvataan sosiaalinen toimintakyky sekä toimintakyky päivähoidossa. On tärkeää kuvata se, mihin potilas pystyy ja myös se, missä hänellä on vaikeuksia. Toimintakykykuvauksessa on hyvä käyttää konkreettisia esimerkkejä, kuten tässä esimerkkilausunnossa. Lausunnossa puhutaan peseytymisestä, pukeutumisesta ja syömisestä ja vuorovaikutustaidoista sekä tunnesäätelystä arjen tilanteissa. Nykyisen ammatin kohtaan kirjataan tämän lapsen tapauksessa se, että potilas on vielä esiopetuksessa. Kohtaan arvio sairauden vaikutuksesta potilaan työ- tai opiskelukykyyn kirjataan tässä tapauksessa se, miten sairaus vaikuttaa tulevaan koulunkäyntiin. Aikuisen kohdalla tähän voidaan kirjata myös tieto siitä, onko potilas työssä tai esimerkiksi kuntoutustuella. Tutkimus- ja hoitosuunnitelmaan kirjataan terveydenhuollosta toteutettava jatkohoitosuunnitelma. Arvio kuntoutustarpeesta kohtaan kirjataan lääketieteellinen perustelu haetulle kuntoutukselle. Esimerkkilausunnossa perustellaan, miksi puhe- ja toimintaterapiaa haetaan vielä vuodeksi. Molemmista kuntoutusmuodoista esitetään päätösjaksoa, koska pitkäaikaisella kuntoutuksen jatkamisella ei ole saavutettavissa enää lisähyötyä toimintakyvyn näkökulmasta. Kuntoutussuunnitelma kohtaan kirjataan vielä, mitä kuntoutusta haetaan, mitkä ovat haetun kuntoutuksen toimintakykytavoitteet ja lisäksi kirjataan haetut kuntoutusmäärät ja käynnin kestot. Tähän kohtaan kirjataan myös lääketieteellinen perustelu, mikäli haetaan tavanomaista pidempää kuntoutuskäynnin kestoa. Sitten siirrytään ammatillisen kuntoutuksen asioihin. Ammatillista kuntoutusta on mahdollista saada sekä työeläkelaitoksista että Kelasta. Työeläkelaitokset vastaavat työelämässä olevien ammatillisesta kuntoutuksesta. Kelan vastuulle kuuluu nuorten ja työelämään vakiintumattomien työikäisten ammatillinen kuntoutus. Kelan ammatillisen kuntoutuksen tavoite on mahdollistaa työelämään pääseminen tai sinne palaaminen, turvata työelämässä pysyminen ja estää potilaan työkyvyttömyys. PC-lausuntoa kirjoitettaessa on hyvä huomioida, että Kelan ammatillisen kuntoutuksen myöntöperusteet eroavat jossain määrin työeläkelaitoksen myöntöperusteista. Kelan ammatillisen kuntoutuksen myöntöperusteena on se, että potilaalla on asianmukaisesti todettu sairaus tai vamma, joka aiheuttaa tai sen arvioidaan
lähivuosina aiheuttavan työ- tai opiskelukyvyn olennaisen heikentymisen. Tässä arviossa otetaan huomioon myös asiakkaan kokonaistilanne. Kokonaistilanteeseen vaikuttavia tekijöitä ovat muun muassa potilaan fyysinen, psyykkinen ja sosiaalinen toimintakyky, elämäntilannetekijät, ammatti, aikaisempi työhistoria sekä ikä ja muut vastaavat tekijät. Potilaan tilannetta tarkastellaan kokonaisvaltaisesti, jolloin sairaus tai vamma on osa kokonaisuutta. Ammatillinen kuntoutus ei ole ajankohtaista siinä vaiheessa, kun sairaus on juuri todettu ja hoito on vasta alkamassa. Vasta hoidon myötä nähdään, aiheuttaako sairaus asianmukaisesti hoidettuna työkyvyn olennaista heikentymistä. Kun ammatillista kuntoutusta lähdetään miettimään, tulee potilaan sairaudessa olla saavutettuna hoidon avulla vakaa vaihe ja potilaan toimintakyvyn tulee olla myös riittävä ammatilliseen kuntoutukseen. Vasta sitten kuntoutus on oikea-aikaista. Lisäksi haetun kuntoutustoimenpiteen tulee olla tarkoituksenmukainen, eli sen tulee olla soveltuva ja perusteltu huomioiden potilaan terveydentila sekä mahdollinen aiempi työhistoria ja koulutus. Jotta Kelassa voidaan arvioida edellisessä diassa esitettyjen myöntöperusteiden täyttymistä, VC-lausuntoon tulisi kirjata tässä diassa esitetyt tiedot, eli diagnoosikoodeineen ne sairaudet, jotka vaikuttavat kuntoutustarpeeseen. Tarvitaan myös tiedot potilaan työhistoriasta ja mahdollisesta aiemmasta koulutuksesta. Sairaushistoria ja diagnostiset tutkimuslöydökset voidaan esittää tiivistetysti. Lisäksi tulee kirjata toteutunut hoito sekä kuntoutus ja niillä saavutettu vaste. Ajankohtaisen sairaustilakuvauksen lisäksi erityisen tärkeää on kirjata lääkärin vastaanotollaan toteamat objektiiviset sairauslöydökset, eli status. Ajankohtainen toimintakyky kuvataan huomioiden myös vastaanotolla todetut sairauslöydökset. Tärkeää on kuvata paitsi se, missä toimissa potilaalla on rajoituksia, myös se, mihin asioihin potilas kykenee ja myös sairauden vaikutus potilaan työkykyyn. Mikäli potilaalla on ammatti, kuvataan siihen liittyvät rajoitukset. Mikäli potilaalla ei ole ammattia, kuvataan minkä tyyppiseen työhön potilas kykenee ja mihin ei. Mikäli haetaan koulutusta tai uudelleenkoulutusta, tulee hoitava lääkäri ottaa kantaa ammatin soveltuvuuteen potilaan terveydentilalle ja siihen, kykeneekö potilas pääsemään työelämään uuden koulutuksen avulla. Mikäli potilaalla on jo ammatti, tulee esittää lääketieteellinen perustelu sille, miksi uudelleenkoulutus on potilaan tilanteessa tarpeellinen ja miten sillä voidaan parantaa työkykyä. Tässä ammatillisen kuntoutuksen esimerkkilausunnossa haetaan ammatillista kuntoutusselvitystä 23-vuotiaalle potilaalle, jolla on todettu toistuvan masennuksen toipumisvaihe. Diagnooseihin kirjataan ne diagnoosit ICD-koodeineen, jotka vaikuttavat kuntoutustarpeeseen. Esitiedot kohdassa esitetään tiivistetysti sairaus- ja hoitohistoria. Tässä esimerkkilausunnossa potilaalla on melko pitkä psykiatrinen hoitohistoria, mutta toteutuneet hoidot on saatu hyvin tiivistettyä lausuntoon. Koska potilaalla on aiemmin ollut haitallista päihdekäyttöä, esitetään tässä lausunnossa päihdeanamneesin lisäksi luotettava selvitys päihdekäytöstä, eli tuoreiden laboratoriotutkimusten tulokset. Niiden avulla voidaan osoittaa luotettavasti potilaan päihteettömyys, joka on olennaista, kun arvioidaan kuntoutuksen oikea-aikaisuutta ja tarkoituksenmukaisuutta. Lisäksi on kirjattu tiedot käynnissä olevasta psykoterapiakuntoutuksesta ja sen vasteesta. Kliinisen tutkimuksen päivämäärä on se päivä, jolloin lääkäri on tutkinut potilaan ja todennut nykytilassa kuvatut sairauslöydökset. Tutkimus- ja mittaukset kohtaan voidaan kirjata itsearviolomakkeiden pisteiden lisäksi myös mahdollisten tehtyjen laboratorio- ja kuvantamistutkimusten tuloksia. Toimintakykyosion on tärkeää kuvata perusteellisesti, miten potilas suoriutuu arjen konkreettisissa toimissa, kuten henkilökohtaisissa toimissa, kodinhoidossa, asioinnissa, sosiaalisissa tilanteissa ja vapaa-ajan osallistumisessa. Tässä esimerkissä potilaamme toimintakyky on hoidon ja kuntoutuksen myötä selvästi kohentunut ja potilas selviytyy tavanomaisista arjen toimista, vaikkakin se vaatii ponnistelua. Ammatillista kuntoutusta haettaessa toimintakykykuvauksen lisäksi on tärkeää kuvata ammatillinen tilanne. BC-lausunnossa se kirjataan kohtaan työ- ja opiskelukyky. Kohtaan koulutus- ja työhistoria on kirjattu esimerkki potilaallamme useat keskeytyneet opinnot ja se vähäinen työhistoria, mikä potilaalle on kertynyt. Tähän kohtaan kirjataan lisäksi arvio siitä, miten sairaus tai vamma on vaikuttanut potilaan työ- tai opiskelukykyyn.
Tämän potilaan tapauksessa toipuminen on edennyt hyvin ja opiskelukyky on palautunut. Tutkimus- ja hoitosuunnitelma kohtaan kirjataan terveydenhuollosta toteutettava jatkohoitosuunnitelma. Arvio kuntoutustarpeesta ja kuntoutussuunnitelmasta kohtaan kirjataan ammatillisen kuntoutuksen suunnitelma ja perusteet kuntoutukselle ja mitä ammatillisen kuntoutuksen toimenpidettä haetaan. Tähän kirjataan myös lääketieteellinen perustelu haetulle ammatillisen kuntoutuksen toimenpiteelle. Tämä potilas ei ole saanut suoritettua loppuun mitään ammatillista koulutusta, eikä hänellä ole mitään selkeää opiskelusuunnitelmaa. Siksi ammatillinen kuntoutusselvitys on tämän potilaan tilanteessa ensisijainen ammatillisen kuntoutuksen toimenpide. Ammatillisen kuntoutusselvityksen tavoitteena on saada luotua tarkempi ammatillisen kuntoutuksen suunnitelma, eli esimerkiksi löytää tälle potilaalle sopiva opiskeluala. Kiitos mielenkiinnostanne.